Hyvä. Oikein paljon tervetuloa myyntiklinikkaan. Ja tämän päivän agenda onkin sitten seuraava. Aloitetaan ihan niinku sit siitä, että kuka niinku mä oon. Ja sitten kans sit sillä tavalla, että mitä kaikkea tässä on tarkoitus käydä läpi. Eli myyntiklinikka on kyseessä. Tervetuloa. Suosittelen, että ennen kuin rupeat katsoa tätä videota, niin otat niinku semmoinen mukava asento. Ota vaikka itsellesi vaikka teetä siihen viereen, koska tämä tulee olemaan niinku aika pitkä. Tai jotain kofeiinipioita, mutta ei kuitenkaan kahvia. Okei, aloitetaan, eli se siis menee niinku näin. Eli tuossa on agenda, ja me käydään läpi nyt luurikammo, kommunikaatiotaidot ja miten päästä eroon suomalaisista piirteistä itsessäsi. Sitten sen jälkeen me käydään läpi se, että teet se, mitä sä lupaat. Lähetä siis vaikka se esite, tee tarjous ja tai lisätietoja ja soita tiettynä ajankohtana, niin kuin lupaat. Sitten sen jälkeen käydään, minkälaisia muistiinpanoja myyntityössä pitää niin kuin tehdä. Oletko mielestäsi niin kuin huono myyjä? Häiriötekijöitä käydään läpi, keskittymistä ja motivaatiota. Sitten sen jälkeen vähän erityyppinen aihe. No, sait potkut myyntityöstä, mitäs nyt sitten myyntiuran kehityksestä puhutaan, kunnianhimosta ja sitten pitäisi saada nyt ainakin vähintään se 20 000 euroa per kuukausi. Näin. Sitten sen jälkeen erilaisia myyntivinkkejä eri tilanteisiin ja sitten yksi myyntityöelämätarina. Ja sitten vielä puhutaan myyjän terveydestä, supersaikuttajista tai näistä myynnin supersaikuttajista. Ja sitten pitkäjänteisyydestä myyntityöelämässä. Ja sitten kans sit ihan sit siitä, että elämä on oikeasti lyhyt. Ja sen jälkeen sitten niin kun käydään läpi toi yhteenveto. Jaha, joku muistutus. Ja joo, elikkä nyt sitten se luurikammo, mitä käydään nyt niin kuin ensimmäisenä niin kuin läpi. Nyt jos miettii niin kuin luurikammohan niin kuin aika hyvin niin kuin yhteydessä siis niin kuin kommunikaatiotaitoihin. Ja mä haluan nyt, että sä pääset niin kuin, onpas mun kravatti minussa, eroon näistä niin kuin suomalaisista piirteistäsi, että sä pystyt niin kuin kommunikoimaan asiakkaiden kanssa niin kuin hyvin ja saat hyvää myyntiä. No se oikeastaan nyt se ongelma on sitten se, että minkä takia tämmöistä luurikammoa niin kuin esiintyy, että kun kaikki on vähän niin kuin eristäytynyt muista ihmisistä ja kiitos näiden älypuhelimien takia ja sitten myös suoratoistopalvelujen. Lähes kukaan ei ota siis niinku katsekontaktia, saati puhua toiselleen niinku arjen kohtaamisessa. Siis se ei oikeasti niinku pakko. Mä en halua nyt olla niinku kehityksen vastainen, mutta välillä tuntuu sit siltä, että mä toivoisin, että internet kaatuisi vaikka niinku kuukaudeksi ja ihmiset puhuisivat niinku enemmän keskenään ja spontaanit keskustelut ja myyntityö ja tämmöiset cold calling myös niinku lisääntyisi. Totta kai tässä pitää olla niinku joku oma agenda. Eli jos sulla on, tämä kravatti ei nyt pysy suorassa, eli jos sulla siis on luurikammo, niin rupee ensin hoitamaan päivittäistä kommunikaatiota niin kuin sun puhelimella. Eli sen sijaan, että rupeat niin kuin keskustelemaan chatin kautta, niin soitat asiakaspalveluun. Sen sijaan, että sä laitat sun naisystävälle niin kuin viestin, niin sä soitat hänelle. Sen sijaan, että sä laitat sun siskolle viestin tai veljelle viestin, kumpi on sulla nyt sit ikinä niin kuin onkaan, niin soita sille, ja tai sitten jos sulla on vaikka jotain sun kaverille jotain asiaa, niin soita sitten sille. Niin sä totut niin kuin sit tämmöiseen niin kuin näin, että sulla on niin kuin se puheominaisuus siinä sun puhelimessa, niin sitten loppujen lopuksi sit siinä vaiheessa, kun sun pitää soittaa sit asiakkaille myyntityössä, koska niin pitää kuitenkin niin kuin tehdä, niin tässä tapauksessa niin sä et oikeastaan niin sit pelkää sit sitä, että nyt pitäisi ottaa sit semmoinen niin jättiläisharppaus, niin mun pitää soittaa jonnekin. Että niin kuin tälleen. Toinen hyvä keino, niin jos haluttiin, että sä niin viedät tämän niin seuraavalle tasolle, niin puhut ihmisille kadulle, kysy vaikka niin neuvoa, kehu vaikka jonkun kenkiä tai ulkona, kun asu kokonaisuutta tai jotain. Ja jos noitakin niin sua kohtaa niin tylyä, niin ihan sama, se ei ole sun vika. Tämän tarkoitus on enemmän kehittää sua niin just sun kommunikaatiotaitojasi ja yrität olla niin rohkea eri tilanteissa. Samalla tavalla, kun sä oot puhelimessa rohkea, sä kysyt kauppaa just silloin, kun pitää ja yrität saada niin pidettyä sen keskustelun yllä, siis tämän sun potentiaalisen asiakkaan kanssa, vaikka nyt puhelimitse tai sitten siinä kadulla, kun sä vaikka juttelet jollekin ihmiselle.
vaikka esimerkiksi semmoinen 50 minuuttia. Ja sitten jos sä niin vaikka pidät hänestä, että siitä olisi vaikka hyötyä niin kuin suoralle tai sitten niin kuin vaikka jossain niin kuin, tämmöisessä normaalissa vapaa-ajan elämässä, niin vaihtakaa sitten yhteystietoja tai jotain LinkedIn-profiilia, Facebook, Instagram, Snappi, TikTok. Ei TikTok. Jos hän sanoo ei, niin ei saa haittaa. Mutta niin kuin, siirrys sitten seuraavaan. Ei se mitään, kiitos ajasta ja hauskaa päivänjatkoa ja hauskaa talvea, jos on talvi silloin. Varmuuden vuoksi vaan, niin kuin, hyvää talvea. Joo, kyllä. Sitten toinen juttu, tai mikä oli sitten siinä seuraavassa agendana, on sitten se, että tee se, mitä sä lupaat. Eli lähetä se tarjous silloin, kun sä lupaat. Eli sano vaikka silleen, että joo, että okei, että mä lähetän sulle tarjouksen vaikka tunnin kuluttua. Niin silloin sä lähetät sen tunnin kuluttua. Etkä niin kuin vaikka mene tupakalle. Tai sitten vaikka esimerkiksi mene syömään. Tai vaikka sitten niin kuin rupeat scrollailemaan jotain sun puhelin tai jotain tämmöistä. Niin, tai mene palaveriin. Eli rupeat sitten työstää heti sit sitä tarjousta, että sulle ei mene sitten niin kuin sillä tavalla niin kuin yliajan se. Tai sitten vaikka sitten, jos sä sanot vaikka silleen, että okei, että mä soitan sulle vaikka ensi viikolla. Ja tiedän mielelläni sitten niin kuin sovittuna päivänä. Sanot vaikka sitten silleen, niin kuin, että et käykö sulle maanantai vai käykö sulle alku- vai loppuviikko? No sitten sano vaikka, että alkuviikko. Ja sitten sano vaikka alkuviikko, niin käykö sulle maanantai vai tiistai? Sano tiistai. No käykö sulle aamupäivä vai iltapäivä? Iltapäivä, okei. Okay. Ja sitten iltapäivänä vaikka mihin aikaa? Käykö 13 vai 14? Ja sitten sano vaikka 14, okei. Okay. Mut kuitenkin tällä tavalla, niin kuin, että et pyri siihen, että sä soitat just niihin tiettynä aikaan, tiettynä päivänä. Että et vaan sitten silleen, no mä soitan sulle ensi viikolla. Liikaa vaihtoehtoja. Eli jos sä niin kuin mietit silleen, että jos se asiakas on joku kiireinen ihminen tai vähänkin kiireinen ihminen, ja kaikkihan me nyt ollaan välillä enemmän tai vähemmän kiireisiä. Ainakin omasta mielestä, tai siis niin kuin, no se riippuu nyt kelle kysytään. Mutta joka tapauksessa. Et sovi just se tietty päivä ja tietty kellonaika. Niin se varmasti niin kuin sopii sitä asiakkaalle, koska hän osaa sitten niin kuin odottaa sitä sit sun soittoa. Näin. Mutta jos sä mietit vaikka sit silleen, niin kuin, että joo, et en mä nyt oikein niin kuin jaksa tehdä sitä tarjousta, enkä mä nyt jaksa soittaa sille. Että mistä sä voit niin kuin sit tietää? Että jos se olikin vaikka sit silleen, niin kuin, että jos se lupas kuitenkin sulle jonkin tyyppisen niin kuin follow-upin, niin mistä sä voit tietää, että jos hän olisikin vaikka tämmöinen Ossi-ostaja, ja hänellä onkin ostohousut jalassa, tai ostohame. Niin rupeat tekemään niitä toimenpiteitä siis heti, eli just se, mitä se asiakas niin kuin haluaa. Niin sun tehtävä on niin kuin saada se diili niin kuin closeattua, niin sun myyntiportfolio näyttää siis niin kuin sitten niin kuin hyvältä, ja sit sun esimieskin näyttää myös hyvältä, kun sä saat asioita aikaan. se näyttää sitten niin kuin fiksummalta siis se, että okei, joo, hyvä, mä rekrytoin just ton tyyppi, joka closeasi ton diili. Näin. Sitten mennään muistiinpanoihin ja otetaan tämmöinen esimerkki niin kuin aluksi, että onko nämä sun mielestä niin kuin selkeät muistiinpanot, mä luen tästä. Vaikka, että kontaktoitu viime aikoina, kauppa tuli, soitin, ei kiinnostunut, ei voisi vähempää kiinnostaa, kaikki kunnossa. Onko nämä sun mielestä niin kuin hyvät muistiinpanot, soita uudelleen. Ei minustakaan. Okei. Okay. Eli mä sanoin niin kuin näin, että tee aina kattavat muistiinpanot, kirjoita oleelliset asiat ylös. Ei nyt kuitenkaan niin kuin liikaa, ellei se ole niin kuin sitten jotenkin oleellista. Niin kuin näin. Että tässä olisi niin kuin vaikka hyvä esimerkki hyvistä muistiinpanoista. Tämä on nyt kuvitteellinen asiakas. Okei. Okay. Lyhyt, mutta kiinnostava keskustelu. Hän tekee kirjanpitoprojekteja, mutta sen jälkeen hän haluaa laittaa nämä asiat kuntoon. Rahaa pitäisi olla, ainakin kuulostaa hyvältä. Kerron nämä asiat, mutta voisin vielä kysyä, että mitä muita asioita voitaisiin niin kuin käydä sitten niin kuin läpi seuraavassa puheluista. Juttele vielä pomon kanssa ennen kuin soitat. Tässä oli niin kuin hyvät muistiinpanot. Tällainen sitten vähän niin kuin lyhyemmät muistiinpanot, mutta kuitenkin niin kuin oleellinen. Hyvä ja pitkä keskustelu ei anna aihetta nyt, koska on suruaika. Soita uudelleen vuoden lopussa ja vaihda kuulumiset. Todennäköisesti on ostamassa. Ja sitten kanssa sit se, että ajattele sitten kanssa sitä sit seuraavaa myyjää.
Et onko sun mielestä niinku kiva soittaa sit niinku sit semmoiselle asiakkaalle, jolla on tehty niinku vajaat muistiinpanot, niinku just niinku noin, mitä mä tuossa mainitsin. Ja ennen kaikkea siis niinku tee aina se follow-up, ellei se asiakas kiellä sit niinku soittamassa, tai sit jos sä huomaat sillä tavalla, että ei tää oikeesti niinku, et ei tää ole niinku ostamassa yhtään mitään, että ei hänellä ole niinku rahaa eikä häntä niinku yksinkertaisesti paljon kiinnosta. Ei silloin kannata ehkä laittaa niinku follow-upia. Että tota, et sit jos tuntuu siltä, että tästä voisi olla niinku tästä asiakkaasta hyötyä niinku sinulle ja hänen palvelu ja näistä meidän palveluista tai tuotteista voisi olla niinku hyötyä sit sille asiakkaalle esimerkiksi vaikka vuoden tai kahden sisällä, niin tee sit niinku follow up, jos on pieni, kun sulla on jonkinlainen niinku näppituntuma niinku ihmisistä, että jos sä oot niinku soittanut aikaisemminkin asiakkaille, näin. Mut siinä oikeastaan sit niinku sit se. Ja sit sitten se, että tota, et oot sä omasta mielestäsi niinku huono myyjä. Et tuleeko niinku se kysymys niinku mieleen, jos sä et saavuta joka kuukausi tai neljäs vuosi niinku näitä sun tavoitteita. Eikö tämä mun kravatti ei vielä pysynyt suorassa? Niin. Et siis mä tiedän sen tunteen, että koska aina ei voi niinku onnistua ja huippumyyjätkin tekevät välillä niinku huonon tuloksen. Ei nyt välttämättä niin usein kuin luulisi, mutta tota kuitenkin. Et niinku, et ota niinku oikeasti selvää siis ainakin niinku yhdestä asiaa, että mistä ne liidit niinku tulee. Voisit tehdä ne liidit niinku itse, voisit tehdä niinku sen asian kanssa niinku sit itse. Kysy siis niinku sitten näiltä myyntitiimisi niinku näiltä huippumyyjiltä, että mitä he niinku tekee ja miten he saavat niin hyviä tuloksia. Ja sit sä voit toki pyytää niinku apua niinku siltä esimieheltäsi. Tai sit sä edit vaikka YouTubessa neuvoja, otat yhteyttä vaikka minuun, niin keskustellaan asiasta. Ja koska hyväks myyjäksi voi aina niinku oppia, mut se vie niinku aikaa, että me puhutaan kuitenkin niinku sit vuosista. Ja jos se tuntuu siis kuitenkin niinku pitkältä ajalta, siis niinku, että en mä haluan nyt, että se niinku, ehkä tämä ei ole mun juttu ja tämmöistä niinku näin. Että jos susta tuntuu, että niinku vuosi pari tuntuu niinku pitkältä ajalta, tai vaikka useampikin vuosi tuntuu, tai vaikka, sanotaan vaikka, että 4 vuotta tuntuu pitkältä ajalta, niin ajattele asiaa jotenkin niinku näin. Koska ei sitten ole niinku pitkää aikaa, kun sä tiedät, että sä leikit hiekkalaatikoilla, pikkuautoilla tai barbeilla, ja nyt 1-2 saat niinku työelämässä ja teet myyntiä. Että elämä on kuitenkin, niin se kuluu aika äkkiä se aika. Mm. Sitten häiriötekijät ja keskittyminen. Ja tota, motivaatio on siis se, että tota, et jos sulla on niin motivaatio-ongelmia niin sun myynnissä, tai siis niin myyntityössä niin yleensä, niin tota, ajattele vaikka niin näin, että jos se edellinen tyyppi nyt ei sitten niin ostanutkaan, ja sitten sulla on sit, niin seuraava liidi sit siinä niin tulossa, tai siis siinä sun ruudulla, niin sit sä ajattelet jo silleen, niin kuin, että toi tyyppi ostaa. Ja sit soitat sen. Ja sit closeat siitä kaupan. Näin. Jos se ekalla puhelu, niin sit vaikka totalla. Niin. Häiriötekijöistä. No, nostetaanpa nyt aluksi niin kuin esille niin kuin älypuhelin, appit ja tälleen niin kuin näin. No, miten niistä pääsee siis niin kuin eroon? No, yksi keino on siis se, että tota, et paras tapa on se, että osta puhelin, jossa ei ole siis älyominaisuutta. Ja laitat aamulla, ennen kuin sä menet töihin, laita SIM-kortti siihen anti-älypuhelimeen, kun sä menet siis sinne töihin. Ja, tai sitten vaikka sitten tee niin kuin minä. Mulla on itse asiassa niin kuin prepaid-puhelin, jota mä pidän niin kuin sitten aina niin kuin arkena mukana. Ja sitten niin kuin oikeastaan semmoisella niin kuin noin 10 henkilöllä, jota mä itse koen niin kuin tärkeäksi, niin on todellisuudessa niin kuin se mun numero, jos tulee oikeasti sit niin kuin hätä. Et muut joutuu sitten valitettavasti odottaa sen 8-10 tuntia, ennen kuin mä niin kuin vastaan. Ja voin sanoa siis sen, että et siis tämä parantaa sun elämänlaatua siis niin kuin ihan sikana. Siis mä voin sanoa, että mun elämänlaatu on parantunut paljon enemmän, ja mun keskittymiskyky myös työelämässä. Et mulla ei ole sitä älypuhelin mukana. Et kun se on niin kuin poissa näkyvistä, niin se on myös poissa mielestä. Että älä ota sitä niinku oikeastaan niinku sit töihin ollenkaan. Jos sulla on niinku tylsää sun työmatkoilla tai jotain tämmöistä, niinku että sä et voi vaikka esimerkiksi nauttia sit junakyydistä tai bussikyydistä tai metrokyydistä, niin lue vaikka kirjaa, ja tota, jos ei sulla varaa, niin sä saat ilmaiseksi kirjastokortin, kirjastossa on kirjoja vaikka kuinka paljon, tai sit sä voit vaikka printata sitten jonkun hyvän myyntiin liittyvän artikkelin, mikä sä voit niinku
lukea töissä tai jotain sellaista. Tai, niin, no mikään ei tietenkään, siis niin kuin, jos sulla on tietenkin rahaa, niin voithan se lukea sitten niin kuin sitä myös taksissa. Ei siinä ole mitään. Niin kuin näin. Eli se oikeastaan sitten niin kuin niistä häiriötekijöistä. No, siinä mietitään tämmöistä, niin kuin, otetaan esille nyt vähän tämmöinen niin kuin ikävämpi asia, eli sä sait potkut, no mitäs nyt sitten? Eli no ensimmäisenä mä nyt sanoisin, että okei, ilmoittaudut työttömäksi työnhakijaksi välittömästi sinne työkkäriin, hios sun CV ja LinkedIn-profiili. No mitäs sitten sen jälkeen? Tee lista kiinnostavista yrityksistä, joissa haluat olla töissä, katso LinkedInistä, ketkä ovat ne rekrytoivat esimiehet, ja sitten soitat heille. Moi, mä oon Mikko, ja mä oon nyt saanut aika hyvän kuvan tästä niin teidän firmasta, ja olisin ihan kiinnostunut myymään noita teidän tuotteita, koska bla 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 bla, ja sitten vaikka X, Y, Z, koska minulla on niin nämä ja nämä ominaisuudet ja niin päin pois. Niin mitä sanoit, jos te treffataan? Kyllä, se on niin yksi tapa. Sitten toinen on, tai siis silleen, niin kuin, että sit sä voit niin oikeastaan niin tehdä tätä samalla, sit, niin samalla kun sä niin teet tätä niin cold callingia niin sanotusti niin näille rekrytoiville esimiehille, niin sä voit myös hakea siis avoimia paikkoja. Tämä ei nyt ole mikään semmoinen niin sääntökirja niin millekään, mutta mä sanoisin ainakin siis niin itse, että, että jos sä mietit, sä oot ollut yli 4 vuotta myynnissä, sä voit ihan hakea jotain myyntipäällikön paikkaa, ja jos sä oot ollut myynnissä yli 8 vuotta, sä voit hakea ihan hyvin myyntijohtajan paikkaa. Että, et se kaikki vähän tietenkin riippuu sit siitä, että mitä se potentiaalinen työnantaja sitten niin sit haluaa kuitenkin tälleen niin kuin näin. Mutta mä kannustan kuitenkin sit siihen, niin kuin siihen kunnianhimoon, että jos sä oot jo tarpeeksi kauan niin kuin osoittanut sun kyntes ja ollut siis niin kuin tehnyt hyviä, erinomaisia niin kuin tuloksia niin kuin myynnissä, niin se voi, mikään ei estä sua tietysti, niin kuin, hakemasta sitten niin kuin sit tommosia positioita. Että, tähtää sille, tähtää kuitenkin siis niinku korkealle, sille, että sun ansiotaso on tarpeeksi niinku hyvä, ja sä voit ostaa sitten korkealaatuisia palveluja tai asioita, niinku vaikka ruoka, tärkein, vaatteet, pitää näyttää ammattimaiselta sitten niinku sit tietenkin töissä, ja pitää huolta sun imagosta, ja asunto, miksei, se voi olla myös tärkeä, jos sä semmoisesta niinku tykkäät. Ja kuitenkin sit se, että älä kuitenkaan niinku, että siis se palkkatulo, mitä sit, niinku sit saa, että se peruspalkka plus komissio, niin et siitä niinku jää sit sulle oikeasti sit jotain käteen pahan päivän varalle niiden kaikkien niinku pakollisten menojen jälkeen, aloittain vaikka nyt siitä ruuasta. Muista asioista sä voit sitten niinku tinkiä, mutta ruuasta ei tingitä, koska kaikki tekee niin. Paitsi minä. Toivottavasti et siinä käy. Mutta jos teet, niin no joo, palataan tuohon myöhemmin. Okei. Ja No mutta kuitenkin koskaan sitä ei tiedä, sit, niin mitä elämässä tapahtuu, jos sä saat potkut. Niin sitten on sillä, mistä mä saan rahaa, mistä mä saan rahaa, mun pitää maksaa toi ja toi ja toi ja toi ja toi ja toi ja toi. Niin, et ota siitä tilapäisen tehdä ihan rauhallisesti siinä, koska sulla pitää olla kuitenkin niin niitä säästöjä. Et kun tämä työelämä on niin ennalta arvaamatonta niin tämän päivän maailmassa, niin, se on parempi sitten silleen, että ettei tule sitten semmoista tilannetta, että miten sä saat tietää, niin ostettua vaikka ruokaa, ja miten sä voit maksaa sun asuntolainan lainan lyhyen, miten sä voit maksaa sun autolainan, ja miten sä voit maksaa sun vakuutuksen, miten sä voit maksaa sun sähkölaskun, blablabla. Et säästöjä sun pitää niinku aina niinku olla. Et jos sä saat myyntityöstä potkut, niin sä et ole sit puilla paljon. Eli sit sä voit vaan niinku nojata taaksepäin silleen, että aha, okei, okay, no ei se mitään. Haetaan uusi työpaikka. Että sun ei tarvitse panikoida ja kaikkea tämmöistä. Niinku näin. Ja sitten, jos me palataan vaikka vielä sit noihin niinku myyntitöiden niinku hakemiseen, että olit se nyt sitten niinku edistynyt tai vasta-alkaja tai jotain niinku siltä väliltä tai joku tosi tosi huippumyyjä tai jotain silleen. Niin et jos joku niinku sit sulle sanoo jotain semmoista, että et sulle ei kokemus niinku riitä näihin asioihin ja että sä elät niinku vaan pilviinnoissa, niin älä puhu sille niinku ikinä. Koska kuka kaipaa siis tommosia tyyppejä niinku sun elämään? Ja siis kyllä sillä ei ole oikeasti niin kuin merkitystä, että kuka se niin kuin on, kuka näin niin kuin sanoo. Että sehän voi olla vaikka niin kuin sukulainen, joka sanoo näin
älä pidä siihen yhteyttä. Se voi olla sun työkaveri, älä puhu sille ikinä. Se voi olla sun kaveri, älä ole siihen yhteyksissä. Se voi olla sun naisystävä, anna sille potkut. Että niinku anna heidän näiden kaikkien, tietysti, jotka on jotenkin se, tietysti, niinku sulle ei syystä siihen, et anna heidän upoto. Että näin. Ja sitten niinku yksi hyvä keino on kans sit se, että sä voit ihan ruveta myymään siis semmosia niinku tuotteita, missä on niinku hyvät komissiot. Ja mielellään tietenkin myös hyvä pohjapalkka. Niin, on vaikka esimerkiksi niinku vaikka luksusautot, mitkä maksaa joku yli 300 tonnia kappale. Sitten siihen mukaan tietenkin sitten provikka. No sitten niinku vaikka IT-myynti, se voi olla sitten kans niinku sit hyvä. Miksei vielä sun omia palveluita sitten tietysti, että jos sä teet jotain konsultointia tai jotain tämmöistä muuta vastaavaa, vaan olettaa, että sulla on sitten vaikka niinku hyvä tausta tai edes kohtalainen, niin velotat vaikka sen 200 € per tunti plus alvi. Tai jotain tämmöistä, niin riippuu, onko se yksityisasiakas vai yritysasiakas. No, kyllä pitäisikö kutittaa enää sitä. Okei. Sitten erilaisia myyntivinkkejä eri tilanteisiin. Aloitetaan lisämyynnistä. Jos asiakas ostaa niinku tuotteen tai palvelun, niin kysy aina sitä lisäkauppaa, eli siis niinku sitä lisämyyntiä. Kun ne kukkaron nöyrit on saatu käytännössä niinku auki, niin on hyvinkin todennäköistä, että hän ostaa siis muutakin. Mä annan tästä nyt muutama esimerkki, on 6 esimerkkiä, että sä voit niinku soveltaa näitä sit niinku omalla haluamallasi tavalla. Ostaa puvun. Yritä myydä kauluspaita tai vaikka taskuliina. Ostaa lehden, yritä myydä toinenkin lehti. Ostaa auton, yritä myydä vaikka jatkettu takuu tai peräkärry tai suksiboksi. Ostaa vaikka viinaa, ehdota hänelle mielenterveyspalveluita. Sorry. Hän ostaa vaikka mielialalääkkeitä tai uusia mielialalääkäreseptin, yritä myydä hänelle vaikka psykiatrian palveluita. Tai sitten vaikka omaa palvelua tälle niin freelance-projektina, että vaan 200 € per tunti, mutta hei, sisältää alvin ja kaikki muut kulut. Okei. Sitten, jos hän ostaa hampurilaisen, myy hänelle kylkiäisenä salaatti, kuntosali jäsenyys ja ravintoterapeuttipalvelu. Senkin sä voit toteuttaa itse. Okei. No, tää oli taas sitten tietysti, pitänyt vähän keventää tunnelmaa tietenkin tässä niin kuin näin. Että valitettavasti nyt tämän päivän yhteiskunnassa toi komedia on pikkusen niin tulilinjalla, että tälleen niin kuin näin. Jos se nyt pahoitin mielestä tästä, niin sori. No niin. Okei. Sitten, jos susta tuntuu siis niin kuin sit siltä, että asiakas ei olekaan ostamassa sinulta, se yrität tavoittaa asiakasta niin useampaan kertaan, hän ei vastaa. Ja soitat niin kuin aamupäivällä, iltapäivällä, arkipäivänä, kaikkea tämmöistä, niin kuin ei nyt ehkä viikonloppuna. No mut joo, et saa kuitenkaan häntä niinku kiinni millään muotoa. No, sit sä soitat niinku omasta puhelimesta, koska hän on varmaan niinku tallentanut sun numeron ja sit sä on laittanut sit siihen, niinku, että joku myyjä tai jotain tämmöistä niinku näin. Ja sit sä oot niinku laittanut myös sen tarjouksena, jolla on asiakas on kuitannut sen, että joo, että ollaan yhteydessä sitten vaikka ensi viikolla, mutta hän ei ole nyt niinku sit kuitenkaan sit niinku vastannut. Ja nyt sä teet sit silleen, että sä kuitenkin soitat siitä sun omasta puhelimesta, eli just siitä prepaid-puhelimesta, mistä tuosta äsken sanoin. Toivottavasti se älypuhelin on tässä vaiheessa kotona. Ja sitten hän vastaakin, ja kerrot sitten lyhyesti, mikä tässä oli niinku sit homman nimi, ja että miten se lähdetäänkö yhteistyöhön. Nyt seuraavaksi hän sitten, niinku, sieltä rupeaa tulee sit vastaväitteitä, että ei käy koska XXXXX. No sä taklaat sen vastaväitteet niinku hyvin, joo, hienoa. On muistettava, että tässä XXX:ssä on otettava Y ja Y ja Y ja huomioon. Sitten tulee uusi vastaväite ja saat senkin jotenkin jollain taklattua, mutta sä kuitenkin huomaat sillä tavalla, että niitä vastaväitteitä tulee, niinku, ne on ollut sellaisia, mitkä ei ole tullut aikaisemmin niinku sit esille niissä sun aikaisemmissa myyntipuheluissa. Niin jotenkin tuntuu sit siltä, että niinku tämä keskustelu on jotenkin sitten niinku ajahukkaan. No, sä oot puhunut sen kanssa vaikka esimerkiksi niinku semmoista kiivasta tai jotenkin rationaalista
keskustelua sit siinä sen 10-15 minuuttia, eikä se niinku etene mihinkään, niin ehkä sit sun pitää sit siinä vaiheessa vaan sitten todeta, että hei, hei, kiitos ajasta, mä toivotan oikein hyvää kevättä tai talvea, riippuu missä, mihin aikaa vuodesta soitat. Ja voit sitten todeta sitä oikeastaan sit silleen sen puhelun jälkeen, että eihän olisi varmaan ostanut sit sitä, vaikka se olisi ollut 2 euroa plus alvi per vuosi. Että turhaan ei kannata siis niinku käyttää liikaa aikaa sit niinku yhteen asiakkaaseen. Ja aina voi sitten vaikka esimerkiksi tehdä sit sillä tavalla, että ok, että jos nyt tuntuu sit siltä, että tästä ei varmaan ole sit niinku hirveästi hyötyä sulle tai silleen, niin sitten vaikka follow-up kysy vaikka, että voisinko soittaa uudestaan vaikka puolen vuoden tai vuoden päästä. No sitten hän sanoo vaikka, että vuoden kuluttua. No sitten soitat vuoden kuluttua. Olettaa, että sä oot vielä niin sit töissä sit siellä, missä sä oot. Tai sitten joku muu soittaa. Ehkä sun liidit sit siirtyy sitten hänelle. No joo, ehkä se jos sun ongelma sitten. Okei, lisää myyntivinkkejä. Jos sä saatit vahingossa väärään numeroon, no ei se mitään. Siis niin kuin sä voit ihan hyvin yrittää niin kuin myydä sit hänellekin sit jotain. Ja jos hän sitten niin kuin ostaa, sit kysyt tietenkin sen, anteeksi, mikä sun nimi nyt olikaan, osoite, y-tunnus tai henkilötunnus, ja sit silleen blablabla, myy se vaan sit silleen. Että ei se haittaa oikeesti silleen niin kuin joskus, että jos sä soitat niin kuin väärään numeroon. Sä voit yrittää niin kuin myydä myös niin kuin sit heille, että et hyvin meni. Moni, valitettavasti myös minä itse tein joskus urani alkuvaiheessa sille, että jos mä läppäilin vahingosta väärän numeron, sit se meni jonnekin ihan toiselle, niin mä olin vaan silleen, hei anteeksi, nyt tuli väärä numero, ja sit luuri kiinni äkkiä silleen, apua. Mutta ei se niin kuin mitään. Et niin kuin, ota huomioon siis se, että et se väärä numero voi olla hyvinkin olla myös potentiaalinen ostaja. Että niin kuin näin. Sitten, toinen sitten se, että jos sulla on käynyt sitten silleen, että sä oot tehnyt vaikka muistiinpanot siitä asiakkaasta ja sitten on käynyt sitten vaikka sitten silleen, että sä vahinko soidat sitten sille samalle henkilölle, niin sitten sä voit vaikka sanoa sitten silleen, että hei, että sori, että mulla on nyt niinku vähän paperit sekaisin, että sä voit vaikka tehdä tälleen niin näin, tälleen. Ropistele papereita, niin sitten siellä on oikeasti jotain papereita sekaisin. Ja sitten oli sitten sit silleen, että hei, että joo, mut soitellaan sitten niinku ensi viikolla. Ja katsotaan vaikka sun muistiinpanoista vielä, että mitä te niinku sovitte. Että mä olin vaan merkannut niinku väärää tähän meidän rekisteriin. Kyllä. Sitten kiinnitä huomiota sitten niinku sit siihen, kun sä soitat sille asiakkaalle, että mitä siellä taustalla oikeasti niinku tapahtuu tai kuuluu. Et jos siellä kuuluu vaikka joku lapsen ääni tai jotain, niin sano sitten sille, että sä oot varmaan niinku kotona, että tälleen voisi tietenkin olla sitten, että hän on töissä sitten vaikka lastentarhassa, tai hän on vaikka tämmöinen niin kuin näni, siis niin kuin lastenhoitaja. Mutta kiinnitä nyt kuitenkin huomenna, se oli väärä sana, kiinnitä kuitenkin huomiota sitten siihen, että mitä siellä taustalla on, sitten sä voit heittää tämmöisen niin kuin oletuksen sit jostain. Jos se nyt se sun oletus menee sit niin kuin pieleen, niin ei se haittaa. Et mäkin itse tein itse asiassa videon niin kuin tästäkin aiheesta, että hässuimmat paikat, mistä tavoitin niin kuin asiakkaan. Voit katsoa sen tuolta mun YouTube-kanavalta, tai itse asiassa tää on mun YouTube-kanava. Mut kuitenkin niin, että kun kirjoita sinne hakukenttään, että hassuimmat tai oudoimmat paikat, mistä tavoitin asiakkaan, niin siellä on ihan hyviä tarinoita. Että yhden, mitä voisin niin kuin mainita, on tässä se, että kerran sieltä kuuluu niin kuin niin mä olin sitten silleen, niin kuin, että anteeksi, mä kuulisin niin oikein, että oliko siellä taustalla niin joku lehmä, sitten oli silleen, että joo, että no itse asiassa mä oon nyt navetassa tässä lypsymässä lehmiä. Kyllä oli aika paljon niin kuin nauruspitelemistä, että se oli ihan hauska tilanne, että eipä aikaisemmin käynyt niin kuin noin. Mutta kuitenkin kiinnitän niinku aina sit niinku huomiota. Ja sitten se on kuitenkin hyvä keskustella aina välillä sit niinku siinä samassa puhelinkeskustelussa jotain niinku asioita niinku sen käsikirjoituksen ulkopuolelta. Niin sitten siellä asiakkaallekin tulee sitten semmoinen vähän niinku rennompi fiilis. Että se ei ole vaan sitten silleen niinku tiukkaa asiaa. Näin. Ja näin. No mulla itselläni on siis niinku
vähän niin kuin matala toleranssi niin kuin pitkien tarinoiden niin kuin suhteen. Et sen takia mä pidän mun tarinat niin kuin aina lyhyinä, koska mä en vaan tykkää pitkistä tarinoista. Ja tässä on nyt itse asiassa niin kuin yksi lyhyt tarina myyntityöelämään liittyen. Mua on sanottu itse asiassa niin kuin fiilismyyjäksi, että mä niin kuin tuotan niin kuin aina, että mä soitan niin kuin hymyissä suin ja pyrin niin kuin aina nauramaan niin kuin välillä vähän itselleni ja kertomaan asiakkaille jotain hauskoja jotain tilannekomiikkaa ja tämmöistä niin kuin näin, et koska se semmoinen kevyt nauru, minkä sä niin kuin saat niin kuin asiakkaalle aikaan, se tavallaan niin kuin rikkoo sit sen jään, et ei tule sit mitään sit semmoista, että tälleen niin kuin, et se olisi niin kuin semmoista niin tiukkaa asiaa, niin kuin mä tuossa hetki sitten just sanoin. No, et sit jos miettii sitä asiaa, niin kuin, anteeksi tarkemmin. Et pitäähän siis niinku sillä asiakkaalle tuottaa sit niinku sitä hyvää fiilistä, että hän niinku sit kans niinku ostaa sinulta, ellei sitten niinku joku ihan tosi kokyys, mutta se nyt on tosi harvinaista. Et sit niinku tää on mun mielestä niinku ihan itsestäänselvä niinku juttu. Toivottavasti sen tajusit niinku hard. No, mä olin yhdessä firmassa joskus ja tota, jolla oli siis niinku ja siellä oli yksi mun kollega, joka sitten niin kuin sitä aloitti. Ja, tota, ja hän sanoi sitten silleen, että hän on niin kuin tämmöinen halkipoikki pinoon myyjä. Ja tota... no, että tota, hän vaan niin kuin kertoi niin kuin asiat niin kuin aina niin kuin strukturoidusti, ei tuottanut sitten niin kuin asiakkaille niin kuin mitään niin kuin kummallisempia... Niin kuin mitään hyvän olon fiilistä tai jotain tämmöistä niin kuin näin, ja buukkasi ihan hemmetin pitkälle kuukausien päähän, kuukauden kahden päähän ja tämmöistä niin kuin näin, ja eihän ne tietenkään sitten niin toteutunut, eikä tietenkään niin kuin yhtään kauppaa, ja tota, hän lähti pois koeajalla. Että siis silleen, niin kuin, että jos joku vaan sanoo sitten silleen, niin kuin, että pysy vaan faktoissa, äläkä vaati, että sä niin kuin yritä keskustella, niin kuin mennä niin kuin käsikirjoituksen niin kuin ulkopuolella, niin älä kuuntele tommosia tyyppejä niin kuin ollenkaan. Tota, en suosittele. Mut joo. Siinä oikeastaan niin kuin noin myyntivinkit. No, sitten tota, mä haluaisin vähän keskustella tai itse asiassa niin kuin puhua sitten myyjän terveydestä ja näistä supersaikuttajista, pitkäjänteisyydestä myyntityöelämässä ja oikeasti myös siitä, että tämä elämä on lyhyt. Eli oletko nyt omasta mielestäsi itse sitten niin kuin myynnin supersaikuttaja? Että jos sä haet niin kuin itsellesi, että tämä elämä on niin rankkaa ja minä en jaksa ja tänne täytyy tulla niin aikaisin ja minun täytyy nyt saada kaljaa ja rentoutua. Et siis niinku, ei se kuulosta kovin pitkäjänteiseltä, että jos sä oot jatkuvasti kipeänä ja tota, pakenet näitä sun huolia sit niinku tupakkaan, sillä tää työ on niin rankkaa, mulla on pakko polttaa tupakkaan, tästä saadaan tupakkaa. Niin. Kyllä se siitä, pitää taas mennä tonne puhelimen ääreen. Pekka ajatuskin rupesi yskittää. Anteeksi. Niin. Tai sitten taisi joka viikonloppu täytyy juoda viinaa, tai miksi viikonloppuun asti odottaa joka ilta. Tietenkin silleen täytyy mennä tietysti kapakkaan kavereiden kanssa ja tietysti, niin kuin parantamaan maailmaa. Tai sitten vaikka täytyy syödä sitten koko ajan niin kuin jotain lääkkeitä sit sillä lailla, mitä mieliala, mä en niin kuin jaksa tätä niin kuin näin. Ja sitten sun täytyy ottaa välillä niinku huumeita ja sitten sun ruokapäli on ihan päin vit. Joo, siis mä sanon nyt ihan niinku suoraan, että siis helppoa työtä ei ole olemassa. Ja itse asiassa nyt mä niinku tajusin, että on olemassa helppo työ. Mä voisin sanoa, että Jeremy Clarksonilla on tosi helppo työ. Ei sen tarvitse mitään muuta kuin ajaa autoja, että se niin tehdään jotain videoita. Sehän on mun mielestä helppo työ. No, sitten oli tämä Anthony Bourdain, joka vaan käytännössä niin söi ja joi ja matkusti ympäri maailmaa, mutta hänelläkin kävi sitten niin vähän huonosti. Katoin internetistä, mä en nyt halua mennä sitten siihen. Mutta sanotaan nyt niin näin, että helppoa työtä ei oikeasti niin vaan niin ole.
Et siis, jos sun ei tarvitsisi niinku ikinä tehdä mitään, vaikka olla vaan kotona ja syödä ja sulla olisi paljon rahaa ja sit sulla olisi niinku haaremmi kotona ja voit ottaa rennosti ja juoda ja polttaa tupakkaa, niin todennäköisesti sä kärsisit niinku yhtä paljon kuin vaan sit se, että jos sä olisit niinku jossain työssä. Niin. Et siis niinku, ajattele asiaa näin. Jos sä et saa kauppaa, pyydä apua. Sä voit pyytää apua minulta, sä voit pyytää apua sun pomolta, sä voit pyytää apua vaikka huippumyyjiltä, tai sit sä voit katsoa vaikka niinku niitä YouTube-videoita, tai lukea jotain myyntiin liittyvää kirjallisuutta tai artikkelia. Et älä niinku jää sinne, niinku sinne tulee makaamaan. Et jos sä tiedät sen meeminkin sillä tavalla, että siinä on semmoinen talo palaa ja sit se tyyppi on vaan niinku näin. Niin sä totesit siinä seuraavassa kuvassa, että this is fine. Niin älä ole se tyyppi. Niin. Et jos sä et jaksa, niin mieti oikeasti, niinku, mitä sä niinku teet joka päivä, joka viikko. Eli mihin aikaan sä meet nukkumaan? Mikä on sinun ruutuaika sun älypuhelimella tai tietokoneella? Teet sä jotain sellaista, mikä vahingoittaa sua? Itse on niinku rehellinen itsesi. Eli pyydä apua. Kirjoita niinku ne asiat ylös. Eli tee ruutupaperille lista. Tee lista niistä asioista, mitä sä teet, kun työpäivä päättyy. Tai ja viikonloppu alkaa. Että niinku, kuinka paljon sä käytät aikaa mihinkin? Kuinka paljon sä käytät aikaa niin kuin sitten vaikka johonkin viihteeseen? Kuinka paljon aikaa sä käytät niin kuin itses kehittämiseen? Kuinka paljon aikaa sä käytät niin kuin liikuntaan? Kuinka paljon aikaa sä käytät niin kuin vaikka kavereiden kanssa hengailuun? Kuinka paljon sä käytät siinä aikaa, että sulla on hauskaa? Näin. Et siis tässä on niin kuin muutama esimerkki oikeastaan, mitä mä oon laittanut sitten niin kuin sit merkille, kun mä oon niin kuin ollut. Kun mä oon kuullut puhuttavan siis niin kuin kahvipöytäkeskustelussa tai lounaspöydässä niin kuin vuosien varrella, niin ne menee niin kuin näin. Mä teen mitä mä niin kuin haluan. Ja mä syön ihan niin kuin mitä mua huvittaa. Mä syön aina sitä, mitä jääkaapissa on. Tänään on pizzapäivä. Ruoka on liian kallista. Salikortti maksaa liikaa. Personal trainer maksaa liikaa. Ruoka on edelleen liian kallista. Ihan järjetön, miten toi voi maksaa, tiedätkö, nyt 2 euroa, kun se oli viime kuussa se oli 1,89. Mutta sitten taas myynnin koulutus on liikaa. Se joutuu maksaa itse, jos se maksaa vaikka 500. Mutta sitten toisaalta, illanvietto baarissa ja sitten sitä ennen tietenkin joku hamppari ja teetkö taksi kotiin ja tälleen niin kuin näin. 200 euroa. Ei paha. Kesämökin remontti. 15 tonnia. Ei paha. Uusi iPhone 18. 2 tonnia. Aika kallis. Mutta sen saa 55 euroa per kuukausi seuraavat 3 vuotta. Uusi talvitakki. Tonni, ei paha. Uusi auto, 70 tonnia. No, aika kallis se kyllä on. Mutta ei paha, mutta jos sen saat, että se niinku 96 kuukauden maksuajalla hinta on 730 euroa per kuukausi. Et oot sä niinku nyt ihan varma, että sun prioriteetit on niinku aina niinku ihan kohdallaan tässä sun omassa elämässäsi. Mä en ole tässä tietysti niinku ketään tuomitsemassa, mä vaan heitän vaan tämmöisen asian niinku ilmaan. Että ajattelee hetki. Ja se mä haluan myös keskustella siis silleen, että tämä elämä on oikeasti siis niin kuin lyhyt. Jos susta tuntuu, että joka arkipäivä, kun sä käyt töissä, tai välillä ehkä jopa viikonloppuisin, jos sä käyt siellä niin kuin töissä ja sä et pidä tarpeeksi siitä työstä, etkä sä saa tarpeeksi palkkaa, eikä sinua niin kuin arvostella, eikä sinua arvosteta sun työssä, niin lopeta se työ. Tee jotain muuta. Eti uusi työpaikka. Jos sä kökötät koko ajan sisällä, mene ulos. Miksi sä oot valinnut tuon polun, missä sä tällä hetkellä niin kuin oot? Ja sit jos sä mietit, niin kuin,
että jos kaikki pitäisi antaa sulle tälle niin kuin ilmaisen, olisit sä tyytyväinen? Että kaikki mitä mulla on, niin mä oon tehnyt töitä niin kuin sit sen eteen. Ja mä haluan, että sä kans teet töitä niiden sun asian eteen, mitä sä niin kuin haluat. Ei sillä tavalla, että ne annetaan sulle. Ja jos sä et ole tyytyväinen sit siihen, mitä sun tällä hetkellä niin kuin on, oli se sitten niin kuin vaikka, että missä sä niin kuin asut, tai vaikka, että millaisia kavereita sulla on, millainen nainen sulla on, millainen mies sulla on, tai jotain tämmöistä, tai missä sä vaikka, niin kuin, missä sä olisit vaikka niin kuin lomalla, niin tee se muutos nyt. Että ei ole siis niin kuin, ei ole olemassa niin kuin tekosyitä. Jos tää nyt ei tiedä, että se niin kuin tarpeeksi niin kuin motivoisi sua, niin ajattele ehkä asiaa sitten niin kuin kuitenkin niin kuin näin. Entä jos mulla on vain viikko elinaikaa? Entä jos mä joudun onnettomuuteen ja vammaudun pysyvästi huomenna? Entä jos sä kuolet huomenna tai tänään? Entä jos mä kuolen huomenna tai tänään? Jos mä niin kuin ajattelisin niin kuin näin, niin todennäköisesti niin sä et olisi ikinä saanut itse asiassa niin näitä videoita. Jos mä olisin ollut vaan niin kuin, tiedätkö, silleen, niin kuin, että kyllä se siitä, en mä halua tehdä niin kuin mitään, kaikki pitää tuoda niin kuin mulle ja kaikkea tämmöistä. Sä et olisi ikinä, mä en olisi ikinä perustanut tätä YouTube-kanavaa, mä en olisi ikinä niin kuin halunnut käsikirjoittaa niin kuin näitä hyviä myyntivideoita, mitä mä niin kuin teen. Mä vaan odotan sitten silleen, että kai asiat niin kuin jotain tapahtuu, koska mä oon masentunut ja mun täytyy yrittää kaljaa. Siis tämä elämä on oikeasti nyt lahja. Ja vain tämä hetki on niinku tärkeä. Jos sun myyntitulokset on niinku huonoja, niin tee siihen muutos. Pyydä sitä apua just, niinku, vaikka nyt minulta, jos sun pomo ei halua niinku auttaa. Tai jos ne huippumyyjät, jotka on siinä samassa organisaatiossa, niin ei halua auttaa. Ja sitten niinku mietit kans sit silleen, niinku, että naurat sä tarpeeksi niinku joka päivä. Naurat sä töissä, naurat sä vapaa-ajalla, naurat sä välillä itsellesi. Tai itseksesi. Nauraminen on siis valuuttaa. Et älä ole tosikko. Ja jos et ole tyytyväinen, mene luomaan niitä uusia muistoja. Ja tutustu uusiin ihmisiin. Ja tee sellaista työtä, mistä sä nautit. Ja ennen kaikkea, jos sä niinku mietit, että, että jos sä näet vaikka jonkun lomakohteen, tai jos sä näet jonkun auton, ja sä ajattelet, että se on niinku liian kallis, niin mikään ei ole itse asiassa niin kuin ikinä kallista. Että on olemassa niin kuin vaan huonot tulot. Näin. Mä haluan lopuksi vielä siis niin kuin sanoa, että mitkään hienot asiat, isot asiat, eivät tapahdu niin kuin hetkessä. Mä oikeasti haluan, että sä niin kuin menestyt. Ja mun mielestä menestys on mainio vaihtoehto apaattisuudelle ja sisällä kököttämiselle. Ja mä haluan, että tee kovasti kuitenkin niin kuin töitä, mutta tee kuitenkin niin kuin oikeita asioita. Että kirjoita niinku ylös, mitä sä niinku haluat, ja laita se vaikka niinku teipillä tai postitlapulla jääkaapin oveen. Et mä toivon, että toivottavasti tästä oli siis niinku iloa ja hyötyä siis niinku sinun myyntityössäsi. Ja mä oon erittäin tyytyväinen, että sä jaksoit katsoa niinku sit tänne asti. Eli tämä käytännössä päättää nyt sitten tämän myyntiklinikan. Jos on jotain sitten semmoisia asioita, mitä sä haluat vielä, että mä haluan käydä niinku sit niinku läpi. Mä voin vastata sitten lyhyesti niihin kommentteihin tuohon niinku alas. Kirjoita siihen jotain, jos siltä tuntuu, jos ei, jos tuntuu, että oli niinku tyhjentävä ja tälleen niinku näin, niin hyvä. Mä oon tosi tyytyväinen. Ehkä mä tein sitten niinku jotain asioita niinku oikein. mä toivon, että tää oli niinku hyödyllinen niinku video. Näin. Hyvä. Nyt mä voin mä toivon, että ei ole vielä lämmennyt. Mulla on tässä pienen rinkki, mutta ei, mut siis jos sä kuvittelit silleen, niin kuin, että se on joku, tiedätkö, joku tämmönen, joku drinkki, siis silleen, niin kuin, että joo, tässä on niin kuin vodkaa ja jotain tämmöistä, niin kuin, ei, pelkkä energiajuoma. Voin vannoa sen. Tiesitkö, että energiajuoma siis maistuu aavistuksen verran paremmalta kuin kun sitä ei juo joka päivä, tai joka viikko, tai joka kuukausi. Sitten kun sä ansaitsit, tiedätkö, niin kuin, mä oon nähnyt todella paljon vaivaa niin kuin tämän
videon käsikirjoittamisen niin kuin eteen. Että mä oon niin kuukausien ajan, aina kun mulla on tullut joku niin kuin juttu mieleen, niin mä oon kirjoittanut sen niin kuin ylös. Mulla on ollut kasa niin kuin semmosia postit-lappuja mun lompakossa ja tiedätkö, taskussa ja vaikka niin kuin missä. Ja sitten mulla on ollut ne kaikki sitten koonnut niin pikkuhiljaa sitten tommoseen niin kuin muovitaskuun. Ja nyt sitten mä tein sitten sillä tavalla, että mä laitoin ne kaikki niin kuin ylös. Ja se tarkoittaa sitten sitä, että mä tein sitten käsikirjoituksen. Ja nyt muutaman kerran harjoittelun jälkeen mä laitoin tämän videon sitten niin kuin tänne. Näin. Jäni röyhtäsi, sori. Okei. Hyvä. Ei muuta kuin...